Float on me. Work my ways, work my ways, work my ways. Moi! Ja tervetuloa katsomaan meidän Halloween-spesiaalivideota. Ja niin kuin varmaan moni huomasi, täällä on mukana taas... Ja siis tämän videon idea on se, että mä oon tehnyt kysymyksiä Millille, johon Milli yrittää vastata. Ja jos Milli vastaa väärin, niin se joutuu tehdä haasteen, mitä me ollaan tehty. Niin, ja siis me arvotaan ne haasteet. Ja sitten, jos menee oikein, me saa jatkaa suoraan. Ne on Halloween-aiheisia kysymyksiä, joten aloitetaan. Luuranko? arva menikö oikein? Joo. Joo, onhan se oikein. Jee! Kurvitsa. Kaikki tietää. Arvaanko se oikein? Joo. No, mistä sä tiesit? No varmaan sen takia, kun niin. Okei. Jee! Eli sulla on 2 pistettä. Seuraava kysymys on... Eiks nyt oo lokakuu? Joo. No onko se oikein? On. Jee! Oranssi ja musta. Joo. Tää on toivotonta. Seuraava kysymys. Siis mä en tiedä. Teetkö haasteen vai otatko riskin ja vastaat? Mä otan riskin ja vastaan. Eikö se oo pelottava? No, ehkä silleen pelottava, mutta myöskin karmiva, joten mä en tiedä, tää on vähän niin kuin 50-50, että... Joo. Niin me sovittiin, että tää oli niin väärin, koska Stella oli alun perin miettinyt, että se vastaus on karmiva ja tää... Tehdään sit haaste. Jee, arvo. Mitä sieltä tulee? Siis mennään sit kylppäriin. Joo, koska tää haaste oli, että astu märkään sukalla. Jee. Oikeesti Stella Millin olla. Kakko. Taisi pitää laittaa kylmää vettä, mutta tää ei tullut kivalta. Nyt mä haluan ottaa pois. Kyllä haluan vaihtaa sukan. Toivottavasti ei tule enää uudestaan. Ja seuraava on... Ja tää on sit sellainen mielipideasia, että tästä ei tarvitse pahoittaa mieltä. Okay. Halloween on ainakin olisi tarkoitus olla hauska, mutta en mä tiedä, onko se kaikkien mielestä hauska. No, Onko se sun mielestä hauska? no se on superhauska. Okei. Yksi mun lempiunista. Sitten se on sillä se sipuli. Tässä ei ollut väärä aika oikeata vastausta. Eli tässä ei... Kuitenkin. Ja sitten seuraavaan kysymykseen. Voi ei. Mikä se on? No, onko se sitten... Hiiri? Onko se oikein? Ei. Se on varis. Mitä? Mä en tiennyt, että varis voi olla meidän lenkki. Arvotaan, että sillä tulee. Voi ei, te tiedätte, että mä en tykkää tehdä Halloween-asuja. Mutta nyt sulle tehdään. Sä saat nyt kuitenkin Halloween-asuit. Oo nyt iloinen siitä. Se oli niin vaikea laittaa, että mä en osaa laittaa sitä enää uudestaan, niin sitten mä saan pitää sen ja tehdä sen päälle vaikka tai jotain. Ja sit mä voin olla vaikka loppuvideo sillä. Ja mä teen sen paperista, koska mä en oo hirveän hyvä tässä askarteluhommassa. Ai sä löysit tommosen luun. Joo, siis mäkin ajattelin nyt pistää vähän jotain Halloween-teemasta. Mä löysin just, että meillä on semmoista kivaa glitter mustaa paperia tuolla yläkerrassa. Mä haluan sen. Okei, mun rusetti lähtee täyttämään. Tadaa! Ellakin sitten halusi tehdä itselleen puun tässä. He
Ja vihdoin valmiit. Mut siis seuraava kysymys on. Sun on kyllä väkisin hienompi. Väärin, joudut tehdä haasteen. Täytyy vaan olla kiltti. No, täällä ei paljon ole valinnanvaraa, joten Mä tiedän kai tää. mennään sitten piirtämään. Joo, ja tää on haaste, koska mä koitan petsiä aina niin puolen minuutin. Okei. Pitää eka siivota, ottakaa hetki. Hippi, jonka mä piirrän, On. Mutru, iskä nyt oikeesti, come on. Okei. Piirretään Stellan isä. Aloitetaan. Jalka ja näyttäkää kommentteihin, näyttääkö Ja kiitos kun katsoit ja nähdään videossa ja hyvää Halloweenia, moi!